Heippa! Ja tänään mä ajattelin tehdä aloitusvlogin, koska mä en ole semmoista vielä tehnyt ollenkaan kunnollista. Elikäs mä oon Roosa ja mä oon 19 vuotta. Mä asun Etelä-Pohjanmaalla ja opiskelen lastenohjaajaksi viimeistä vuotta. Mä juuri aloitin uudestaan kuoron, koska musiikki on mulle todella tärkeä asia. Niin päätin mennä uudestaan kuoroon. Ja mä siis laulan paljon. Ja oon tehnyt muutaman tällä mun kanavallekin näitä lauluvideoita, jolle te ole mua vielä seurannut. Ja sitten musiikki ylipäätään on erittäin lähellä mun sydäntä. Sitten mä tykkään myös kissoista, ja meillä onkin kotona kaksi kissaa, Harmuli ja Ninni. Ja sitten mun perheeseen kuuluu äiti, isä ja sitten kaksi pikkuveliä mun lisäksi. Toinen on 16 ja toinen täyttää tänä vuonna 13. Ja mä oon siis 96 syntynyt. Niin. Ja mä en tiedä mitä muuta nyt tässä niin pitäisi kertoilla, niin tilaakaa mun kanavaa, käykää katsoa niitä mun edellisiä videoita, jos ette niitä kattonut vielä, tykätkää ja me nähdään ensi videossa. Moikka!